Moi kaikille! Tällä videolla näytän 3 erilaista helppoa ja nopeaa kampausta, jotka sopii moniin erilaisiin arkisiin tilanteisiin, kuten kouluun, töihin tai vaikka vapaa-ajan viettoon. Tämä on My Hairstyle Exo. Tällä kanavalla näytän erilaisia lettitekniikoita ja kampauksia. Toivottavasti tykkäät! Aloita tekemällä jakaukset lettejä varten. Aluksi tarvitset hiuspantaa muistuttavan osion pään etupuolelta. Laita loput hiuksista taakse kiinni, joten ne eivät ole tiellä. Seuraavaksi teen keskelle vinon jakauksen, joka jakaa tämän hiusosion noin 2 yhtä suureen osioon. Tältä jakausten tulisi näyttää. Avaa seuraavaksi toinen osioista ja kastele hiusosio vedellä. Näin saat hiuksiin enemmän pitoa ja se on helpompi letittää. Ota sitten pieni osio ja jaa osio 3 yhtä suureen osaan. Aloita letittämään hollantilaista lettiä tuomalla jokainen hiusosio sivulta alakautta keskelle. Tässä letissä lisätään hiuksia vain toiselta puolelta lettiä. Joten vie oikea osio alakautta keskelle, samoin vasen alakautta keskelle. Lisää sitten hiuksia vasemmalta puolelta. Oikea alakautta keskelle, vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Siirrä oikea keskelle, vasen keskelle, lisää hiuksia. Oikea keskelle, vasen keskelle, lisää hiuksia. Vältä lisäämästä hiuksia liian paljon yhdellä kerralla. Hyvä sääntö on, ettei osion kannata lisätä hiuksia enempää yhdellä kertaa kuin mitä siinä valmiiksi jo on. Ole myös huolellinen, kun lisäät hiuksia, vedä hiusosio koko jakauksen matkalta lettiin saakka, jolloin letin oikeaan laitaan ei jää pientä suikaletta, joka jää letittämättä. Jatka hiusten lisäämistä lettiin, kunnes koko osio on letitetty. Jatka sitten letittämistä ilman lisäyksiä, kunnes letti ylttää pääsi taakse. Letit sidotaan lopuksi pään takana yhteen. Kostuta seuraavaksi toinen hiusosio. Ota sitten taas pieni osio hiuksia, jaa osio 3 yhtä suureen osaan ja aloita letittämään samoin kuin viimeksikin. Vie oikea osio ali, lisää hiuksia. Vasen ali, oikea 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 ali, lisää hiuksia. Jatka letittämistä näin, kunnes sinulla on 2 yhtä pitkää lettiä. Lopuksi ota pieni kumilenksu ja sido molemmat letit yhteen pääsi takana. Sitten vain lopuksi avaat hiukset. Ja kampaus on valmis. Tämän kampauksen tekemiseen reaaliajassa menee noin 5-7 minuuttia. Myös seuraava kampaus aloitetaan jakauksien teolla. Tee keskijakaus edestä noin pääsi korkeimpaan kohtaan saakka. Sen jälkeen jaa samankokoiset osiot keskijakauksen molemmilta puolilta.
Laita loput hiuksista pään taakse kiinni, jotta eivät ne ole tielläsi. Muistathan, ettei jakausten tarvitse olla täydellisiä ensimmäisellä vedolla. Voit korjata jakausta niin monta kertaa kuin sinun tarvitsee. Tältä tähän kampaukseen tarvittavat jakaukset näyttävät. Avaa sitten toinen osio. Kastele taas osiota hieman saadaksesi siistimmän letin. Ota pieni osio hiuksia ja jaa osio kahtia. Seuraavaksi teen köysiletin, eli kieputa toista osiota vasemmalle ja vie osioita toistensa ympäri oikealle. Lisää hiuksia alapuolella olevaan osioon. Kieputa alempaa osioa vasemmalle. Kierrätä sitten osioita toistensa ympäri oikealle, jolloin toisesta osiosta tulee alempi osio, johon lisää taas hiuksia. Kieputa tätä osioa vasemmalle ja vie osiot ristiin oikealle. Lisää taas hiuksia alempaan osioon. Kieputa tätä osioa vasemmalle ja vie osiot sen jälkeen ristiin oikealle. Lisää hiuksia alempaan osioon. Kieputa vasemmalle, vie ristiin oikealle. Lisää hiuksia alempaan osioon. Kieputa osioa vasemmalle ja vie osiot ristiin toistensa yli oikealle. Lisää taas hiuksia alempaan osioon. Kieputa vasemmalle ja vie ristiin oikealle. Jatka näin, kunnes olet letittänyt koko osion tähän lettiin. Itse jatkan letittämistä hieman vielä viimeisten lisäysten jälkeen, jotta letti on helpompi sitoa nutturaan. Harjaa seuraavaksi toinen puoli hiuksista ja aloita tekemään samanlaista lettiä toiselle puolelle. Ota pieni hiusosio ja jaa se kahtia. Kieputa toista osiota oikealle. Lisää hiuksia alapuolella olevaan osioon. Ja vie sitten osiot toistensa yli vasemmalle. Lisää hiuksia alempaan osioon. Kieputa oikealle ja vie osiot ristiin vasemmalle. Lisää hiuksia. Kieputa oikealle ja vie osiot ristiin vasemmalle. Lisää hiuksia. Kieputa oikealle ja vie osiot ristiin vasemmalle. Tämä letti tehdään siis aivan samalla tavalla kuin ensimmäinenkin, mutta peilikuvana. Jatka letittämistä näin, kunnes olet lisännyt koko hiusosion tähän samaan lettiin. Seuraavaksi otan molemmat letit ja hieman hiuksia pään takaa. Sitten otan kumilenkin ja sidon ne pienelle ponnarille siihen kohtaan, johon haluan nutturan tulevan. Jaa ponnari kahteen osaan ja aloita tekemään taas köysilettiä. Kieputa vasenta osioa vasemmalle ja vie osiot ristiin oikealle. Kieputa vasemmalle, vie ristiin oikealle. Kieputa vasemmalle, vie ristiin oikealle. Saadaksesi nutturasta suuremman, voit levittää lettiä vetämällä osion laidasta hiuksia ulos letistä. Älä vedä kuitenkaan koko osiota letistä ulos, silloin letistä tulee löysä ja se purkautuu helpommin. Kun vedät vain osion reunaa ulospäin, letin sisusta jää kuitenkin napakaksi ja tiukaksi, jolloin se kestää käyttöä paremmin. Seuraavaksi pyöritän letin ponnarin ympäri. Kiinnitä letti haluamaasi muotoon pinneillä. Ja tältä valmis kampaus näyttää. Tämän kampauksen tekemiseen menee noin 7-8 minuuttia. Kolmatta kampausta varten olen krepannut hiuksiani, jotta lettiin saisi hieman lisää tuuheutta.
Tämän voi kuitenkin yhtä hyvin tehdä myös suoriin hiuksiin. Ota edestä osio hiuksia. Jaa tämä osio kolmeen osaan. Aloita letittämään hollantilaista lettiä. Vie hiuksia joka kerta sivulta alakautta keskelle. Lisää hiuksia letin molemmilta puolilta. Vie vasen osio ali, lisää hiuksia. Oikea osio ali, lisää hiuksia. Vasen osio ali, lisää hiuksia. Jos haluat jättää joitakin hiuksia auki, kannattaa ne hiukset laittaa sivuun lettiä tehdessä. Jatka sitten letittämistä. Vie oikea osio ali ja lisää hiuksia. Vasen osio ali. Ja lisää hiuksia. Oikea osio ali. Lisää hiuksia. Levitä lettiä saadaksesi siitä suuremman. Vedä hiusosion sivua ulos letistä, jolloin osio näyttää suuremmalta. Jätä myös tällä kertaa osion keskus koskemattomaksi, jolloin letti pysyy napakkana ja se kestää käyttöä paremmin. Jatka letittämistä näin, kunnes letti on niin pitkä, että se ylttää siihen kohtaan päätäsi, johon haluat ponnarin tulevan. Kun letti on sopivan mittainen, letitä vielä muutaman osion verran ja sido letti sitten kumilenksulla. Halutessasi voit vielä jälkikäteen levittää lettiä lisää. Harjaa sitten kaikki hiuksesi ponnarille. Seuraavaksi teen ponnarin hiuksista kierteen, joka peittää hiuslenkin. Työnnä hiuslassa ponnarista läpi. Ota pieni osio hiuksia ja kierrä se ponnarin ympäri. Vedä hiusosio sitten hiuslasson läpi ja vedä lasso ponnarista. Tämän jälkeen teen vielä pienen letin ponnariin. Ota osio hiuksia ja jaa se kolmeen osaan. Aloita letittämään tavallista kolmiosaista lettiä. Voit tuoda hiuksia letin keskelle yhtä hyvin ala- tai yläkautta. Letitettyäsi muutaman osion verran, levitä lettiä, jos haluat siitä hieman suuremman. Jatka letittämistä, kunnes letti on haluamasi mittainen. Tältä kolmas kampaus näyttää valmiina. Tämän kampauksen tekemiseen kuluu hieman yli 5 minuuttia. Kiitos, että katsoit tämän videon. Jätä kommentteihin mielipiteesi, mikä näistä kampauksista oli kaikista kivoin. Ja jos aiot käyttää jossain näitä kampauksia, olisi kiva kuulla, missä ja milloin aiot niitä pitää.